3, 2, 1, go. Ja ihan tänne oikeaan laitaan. Ja tiukka serpo vasen, jätä sitten sinne ulos. Ja ihan tätä oikeata laitaa. Menee vaan. Sitten sinne vasemmalle lakaroiden väliin. Ja sieltä hyvä jarru ei vielä. Oi. Ja tiukka oikea ja muista rytky. Ja oikeeta täyttä menee. Ja vielä täyttä. Ja sieltä renkaan ja kaiteen välistä oikeeta. Oi, ja sitten menee tiukka vasen tästä. Ja oikeet täyttä ihan sisälaitaa. Sisältä ja vasen täys alas. Mene vaan. Ja kaaren jälkeen jarru, vähän vasenta ja tiukka oikea. Ja vielä menee loivana tästä. Kohta tulee tuo renkaalle semmonen ahdas kohta tässä näin. Ja vasen alas, mene vaan. Ja vasen loivaan. Muista sitten, mene vaan. Ja jarru ajoissa. Ja ihan ykkösellä. Oikeeta ja tiukka vasen ja jätä ulos. Sieltä. Ja ennen nestettä vasemmalle menee täyttä ja palaa oikealle heti. Mene vaan. Ja jarrua. Ja jätä tilaa. Mene vaan. Ja sitten oikeeta nätisti sisään ja hyvä jarru. Ja tiukasti sisälinjaa pitkin. Menee vielä vaan ja tiukka oikein. Ja todella ahdas oikein tonne renkaiden väliin. Ja sitten sikaani vasemmasta laidasta sisälle. Mene sinne vasemmalle. Ja sitten putoava oikein, muista tämän ja oikein risteys perään. Ja vasenta jatkaa sitten. Se ei ollut niin helppoa. Aika vaikea. No mut hei, maalissa kuitenkin.